Tervetuloa, tämä on Kuopijon Mafia. Näin ollaan ja tänään pelataan Alan Wake 2 taas kerran. Kyllä. Otetaanhan perinteinen KSP ja Siitä se lähtee liikkeelle. näin se on. Kerrankin mä No voitan. niin, pääse aloittamaan. Kerrankin näin päin. Otahan siitä. No niin. Niin, tässä just oli alaston mies käynyt riehumaan, eikö Kyllä. ollutkin? Alaston mies. Pörkkäsikin. En kyllä ois uskonut, että se olisi hypännyt sieltä. Se oli kyllä vähän ihmeellistä. Se kuitenkin oli niinku sydän revitty ja miten siitä vielä lähti henkiin. Ja kumma, kun kaikki valotkin jotenkin oli hävinnyt ja... Jotain noituutta selvästi. Niin. Ja nyt kun mä vielä epäilen, että se lähti sinne järvelle, niin nyt me jahdataan jotakin haamua täällä. Musta tuntuu, että nämä kaikki alkaa olla täällä sekaisin. Joo, alkaa olla vähän X-Filesin tuntua. Niin. Kyllä, että yliluonnollisia asioita. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Minä olen sitä mieltä, Can you että call it in, Casey? olisiko aseita? Ja ammuksia. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Mä oon aika varma, että on kaikki Think kuollut. we'll actually find Yeah. Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume Kai the meillä on person jotakin writing these pages isn't asearsenaalia playing tässä us. mukana, I jos agree. niinku odotettavissa jotakin It's our niinku best lead. hyökkäystä, niin Toivottavasti. mitähän tuo kattoo? Nuuski tolppa. Jep. Huh? Siinä on. Mercedo won't roll over on the issues. Ai joku vaalijuttu vai? Joo. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a Volt bit. Setteri. Juuri näin. Next Major. Joo. Mikähän tuokin alue? No ehkä nyt ei oo aikaa käydä noita kattoo, minne se kaveri hävisi. Autolleko? Oliko se siellä jossain siinä? Tuossa se No on. siinähän se on. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Tutkittiinko me tarpeeksi kaupunkia? Noin, tuskin tätä mistään saa aseita. Käy kattoo toi valkea ovi tuossa vasemmalla, siinä me ei vielä kyllä käyty. Tuo. Niin, mutta se ei kyllä näyttää, ehkä se ei aukeakaan. Garage lukee tuolla. Joo, ei sinne pääse. Kai me on tätä nyt vähän tutkittu. Niitä meillä on paljon jäänyt tutkimatta, muun muassa tuo eessä olevat ja duo, seafood, nämä paikat. Mutta kannattaako näitä nyt I've been Ei working tonne on edes this float for a kaikkea month se. straight. If it rains, I am gonna Ei lose it. varmaan ihan hirveän tarkkaan käydä tässä nyt joka nurkkaa tutkimaan, vaikka ite kyllä on No ehkä... tuolla ollaan käyty tuolla. Kyllä. Ite on kyllä pelaajana semmonen, että yleensä nuuskin joka paikan liiankin tarkkaan, mutta ei tässä nyt ehkä oikein Ja siis ole jatkuu järkeä. pitkälle tuonne. Ehkä sinne mennään myöhemmin uudestaan. Varmaan. Ahma! Tuossa on joku kirkko, sinnekin pääsee. Kokeile pääseekö sinne sisään ihan. No ei pääse. Ei, onneksi tässä pelissä nyt ei ihan kaikkialle pääsee. Että Ainakaan vielä. joku raja. Eikös me mennä nyt sinne järvelle? Joo, ei tässä nyt ei varmaan ootella enempää. Tapaamaan vanhoja tuttuja. Paistaisi aurinko sinne. Jep. Hello. Rinse and repeat. Sitten mennään. Clock out, get a beat. Toivottavasti ne apujoukot kerkes sinne meitä ennen. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer. Kaikki koko ajan jätkää Alan kertomaan Wake. asioita meille. Tammy mentioned Se him. Nightingale niinku yritti She's saada writing a kiinni book on niin his Alan disappearance. Waken. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold Case Casey.
Murder case, Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. No on täällä joku auto. On. Tuntuu, että ehkä alaston mies ei ole jäänyt ainakaan sille. The Heart. Okei. The page says nightingales in something called an overlap. Need to figure out exactly what that No hän means. näyttää selkeästi I'm happy tietä. I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Joo, eli The mennään writer sen of these pöydän pages luokse knows kai. what will happen. Totta. Because Kyllä. they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. Hyvät värit. To tässä. see the clues. To solve the case. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Mitäs väkkeä tuolla on tuolla? Tuolla. Niin. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Kähän. Suutta, että mitä miehiä. Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? Niin Franzén suu puhtaaksi. Niin, onko tuossa sama? Eikö tuo oo? How did you hear Sen about takia the mä menin murder, just Ilmo? vähän lähemmäs. Mä katsoin, että Do you onko know se anything niinku... that could help us? Mitä se People tend kasvot to tell me niinku. things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, Kuka se stop ääni by näyttely Watery. tekee? Just down the road from Bright Falls, there's Mä our en Coffee tiedä. World Amusement Park. Luulisin, There's että on. sauna ja vihta. On se. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. Okei. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Suomen mainittu torille. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Aina on paljon Stephen, we're asiaa. investigating a murder that occurred nearby.
What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. That's all for now. Olisi näistä juttua kyllä. Tää lukee Kalevala Nights. What the hell is this? What'd you find there, Steve? Sillä lailla. Ei, on kyllä hauska tyyppi. Kyllä. Let's get to the murder site, Casey. Prunes my Siis ass. aika hauska, että Suomea on ympätty tähän tällä tavalla kuitenkin mukaan. A lot of things about this case Pitää keep se bothering ollakin, me. kun on Suomessa tehty But one peli, thing niin feels hyvä, että really sinne off. jotenkin on niinku Brady's yhdistetty. disappearance. Ja sit kuitenkin oli tuota I don't have a tarinaa feeling keksitty Nightingale silleen, was responsible. miksi tässä He Suomessa was joku about to puhui give you more of suomalaisia those on. pages. On kai tässä muitakin Something tommosia didn't want us to have suomalaisia vähän niinku tyyppejä. Was it Mä olisin ymmärtänyt, että on him joo. from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally Nyt on taas saw. ihan liian pimeitä täällä. On todellakin. Mutta. Taskulampu voisi olla mukaan. Tiedätkös Mr. Shelby mitä? No, Alkaa kello olla pykälässä. Pelaaja vaihtuu. otahan sinä tonne sumuun päin vaan, niin. Joo, en tiedä mikä mielenvika mut sai tätä pyytämään, mutta Our crime scene's drowning. Miten täällä on nyt vettä tullut tänne niinku? Eihän täällä aikaisemmin ollut. aavistusta. No, ympyrillä saahan siis valoa. No sign of No ei Nightingale. saatukaan. But the Se- page did tallentaa. place him at No niin, Kovin Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Se olisi kyllä hyvä, jos tässä pelissä ei olisi Monsters, pattereita tuossa, niin koko ajan overlaps. mitään lamppua. Jep, Rituals? kyllä. What do you make of Niin jos all of lampulla this? osoittaa tavallaan vihollista, niin Killers se are varmaan usually the ones jähmettyykö se tai performing the jotenkin ritual, vähän, not the tiedätkö? Tai detective. hiastuu ainakin. En ole yhtään varma, mutta Acting out luulisin. their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. After we find Nightingale, what then? Meidän kannattaisi mennä katsoa sitä I've never puuta arrested a uudestaan, mikä monster. siellä on. Se on I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Jaha. Pitäisihän tutkia täälläkin kuitenkin jotain. We've seen this symbol Hei, before. tossa on taas toi, Good eye. joka näyttää puulta. Kieltämättä se näyttää puulta. Kuuselta. Mä edelleen mietin, missä ne meidän apuvoimat viipyy. Joo, ne tulee jostain kaukaa ja täältä. Täällä ei ole jotain muuta tutkittavaa tässä autossa. Jalanjälki. Bare feet. Nightingale. No niin, I'll see where these footprints Ah, lead. se on kävellyt Can täällä. you come through the crime scene one more time, Casey? Just in case. niin että yksin mennään. If anything comes up, I'll radio you. Niin että yksin me lähdetään tuonne pimmeiseen mehtään. Joo, Heille taskulapun kanssa. aivan hemmetin hyvä idea. Muista, sulla on taskulappu, se on sun turva. Just tuolle olisin minäkin halunnut. Hei, jo niin. Koko just näin. Kyllä. Hei, joo, jospa vaikka... Onks tuo kakkonen, mikä tuolla, onks tuo HP-homma vai onks se sen lampun niin kuin patteri? Patterilta se kyllä näyttää. Voi Mut hemmetti. se ei kuitenkaan kulu tuossa. Voi hemmetti, jos se patterista pitää ruppee kulumaan. Niinpä niin. Ei meidän tonne varmaan tarvi mennä kyllä, mutta... Tää näyttää nyt ihan väärältä suunta, eikö näytäkin? En osaa sanoa, ehkä. Perhosia. Oikee suunta. Minä oikeastaan haluan. Oliko täällä jossain kartta? Ei, oli siellä kartta, mutta se on tuolla. Weapons upgrade. Tuolla on kartta. Ei meillä ole materiaaleja siihen. Ei kyllä, se muuten on oikea suunta. Mm. Voi harmi. Ja minä kun ajattelin, pääsisin väärään suuntaan. No älä nyt. Kartta. Joo, okei, toi oli hyvä.
Tuolta pääsee karttaan suoraan. Siis niinku tosta keskeltä. Vasemmalta reunalta niin aukeaa kartta. Mä mietinkin, että mistä sen saa suoraan. Mut tässä just sanottiin, että silloin kun kartan aukkasentaa menee mindplaceen, niin silloin voi vihollinen hyökätä kimppuun. Kyllä, niin Where'd se ei you go niinku from pausata here? peliä. Joo, no niin. Niinpä niin, ei taas näitä. A presence. Nightingale isn't far. Ei se oo kaukana. Joo. Minä oon kohdannut sen kerran, nyt on I sinun know vuorosi Nightingale kohdata. is somewhere around Kuopijon Lake. Vai miten kiva. Was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? No niin. Olisikohan siihen aseeseen ollut jotain saatavilla, kun se näkyy 2. Ei meillä varmaan oo siinä Casey's favorite Ai, brand. mä Tastes terrible. menin luonnostaan tänne. Ymmärrän. Joo, mutta jospa nyt kuitenkin mä menisin katsoa, että onko tohon yhtään mitään. Niin, Pelko voi saada aikaan huonoja ratkaisuja. niin se varmasti pystyy tekemään. Se on melkoiset äänet kyllä. On hyvät, on äänet, liiankin hyvät. Vähempikin riittäisi. Onko sä se? Tähän. Camping do's and don'ts. No niin just. Hei, mut siellähän on... Tähän oli muuten ammuksia. Ai miten... On miellyttävät musiikki. Mikä se oli? Ihan kohta joku, tietsä? Elää nyt viitti, hei. Sitten täällä on näitä vettä. Kyllä kun mä katsoin, että joku on sen takana. Niin totta, Cauldronhan on suomeksi vissiin niinku siitä noidanpata tai joku pataa kuitenkin. Niinpä. Nyt vaan rohkeasti. Nyt jos What joku is hyppää, that? niin varmaan lentää tää ohjaajia. Seems like it's reacting to the light. Onko tää se puu? On, tämä on se puu. These aren't the same tracks that were here before. Enpä They're tiedä. headed into the tree, not out of it. Huh. Mikä toi on? Flashlight boost. Tuo kulutti sitä My akkua, flashlight burned batteria. the dark stuff away. Mikä toi niinku oli? It was covering another Niin kun page. se tehostaa taskulampua vähän sekä R1. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Niin just. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay, Totta kai. I trust the pages to lead me to the overlap. Safe Heaven. Aha, niinpä tietysti. Meidän pitää Witch Hunt. Noidan mökki. Kyllä. Missä päin se on? Eihän meillä varmaan aavistustakaan. Siinä kartassa mitään vinkkiä. On! Siellä tuolla lukee Witch Hunt. Missä? Ylempänä. Siinä. Niinpä lukee. Niin mehän pitää mennä siis
Tänne jonne. Sinne. Witchfinder Station ei oo tuo. Joo, me pitää mennä Ei kun sinne. tuonne. Tänne. Pakko tarkistaa, että ollaan oikeassa suunnassa. Joo, tänne. Tästä ehkä pääsee sinne. Käyn kattoon vielä This is the tuo. witch's hut. Mikä? Witch Hunt. Joo, tässähän tämä näkyy. Sitten on hyvä lopettaa tämä peli, että tuolla. Okay, I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Mikäs täällä on? Mä kyllä lähdin taas niinku menemään ihan muualle, minne piti, mutta... Joo, sä This skippasit fuse is Witch Huntin. busted. Siinä on sulake, joka on rikki. Sillä lailla. Voi miten kivaa päin. Sähkötykki. The fuse box is missing a fuse. Aivan. I need to find one to turn on the lights. Ja sulakkeen etitään päästään. Aha. Niin justiin, kummittelua kyllä. Joo. Minusta tuntuu, että tämä kummittelu riittää tähän hetkeen. Eiköhän panna pillit pussiin ja jatketaan ensi kerralla. Vai mitä sanoo Mr. Peaky Blinders sieltä? Tehdään sillä tavalla. Kyllä. Kiitoksia, jos jaksoit katsoa varsinkin loppuun asti. Ja toivottavasti tykkäät meidän videoista. Saa tykätä, kommentoida ja tilata vaikka kanavankin kaiken lisäksi. Näkemisiin.